tänään mun assalla. Nyt olisi tietty kiva kuulla, Kallu, että onko sulla jotain. No mua vituttaa niin paljon, että mä en pysty puhumaan sulle sanaa. Ja tässä takanani olevassa parakissa aikoinaan työskenteli vielä 300. La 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 le la le. Ei oo mitään jako. Se kuulostaa kutakuinkin tältä. Mikä teidän tavoite on? Ei meillä mitään tavoitetta ole. No problemo. Nyt loppuu teidän epäisänmaalliset. Mä oon ite tän soppani keittänyt. Mä otan alusta. No, et jossain Marokossa, niin laatikoiden väli saattaa keposesti olla 20 kilometriä, että siitä voi jokainen vetää omiin johtopäätöksiin, missä maailmalla mennään. Kommentoimaan näihin. Työnsin se herneen niin syvälle nenään, että ei se sieltä nyt lähde mihinkään. Se on mennyt poskionteloon ja tulee. The Sharkman. Sharkman. James. Sharkman. No problemo. Voi hitto, kun nuo koirat pitäis pitää hihnoissa. Tossakin Schäferi ihan vapaana. Joo. Tulispa kunnon sade, joka pyyhkisi tons alleen ton koko saasta. Kaikki Schäferit, Schnauzzerit ja nää Cocker Spanielit. Mistä sä ajat? Ei tässä ole mitään tietoa nyt. Ei tässä olekaan. Vihannestuotannon tulevaisuuden näkyvät. Me erityisesti ihmisiä on järkyttänyt mainoksen luoma kuva tekniikan alttarille julmasti uhrattavasta kansasta. Minulla on tänään studio... Mä ajattelin, että onko sulla mitään oireita. No mulla on kyrpä niin tulessa, että mä en pysty puhumaan sulle sanaakaan. Mä arvaan sen. Sä oot tällaista Meillä on Studio Julmahuvin vieraina tänään 3 linja-autoa ammatikseen ajavaa kuljettajaa. Tervetuloa. Kiitos. Problemios, nonos, problemios. Oi pyssyt ja pamaus. Kyllä joku kommuuni tuolla. Oi jumaklavit. Tästä tää nyt matsa olla kysymyksessä aika paljon suurempi juttu, kun me osattiin edes kuulla. Minäpä luen tätä ihan huvikseni todisteeksi muutaman alleviivatun. Sitten vaan jatkaa sinne.